on nopea. Nyt tuli Riskaveljekset mieleen ja ne jaksaa kyllä vuodesta toiseen siellä ärsyttää ja touhut. Että tietysti tuolla varmaan Kärpis vähän niin kuin kovemmassa jengissä, niin Saili on varmaan semmoinen, ketä jaksaa kans siellä möyriä ja taklata koko ajan. Ja Jypissä Jani Tuppurainen, se on vähän semmoinen sen verran kokenut kaveri, että osaa tuomaria selän takana vähän sörkkiä. No sanotaan näin, että kun täällä Hämeenlinnassa ollaan, niin HPK Tommi tikkaa aika kova, että tota, niin välillä menee niinku, oikein niinku itselläkin ohine sen hämmennykset, että vähän yli hilseen, mutta tota, noin, siinä on aika kova hämmentä. Pakko sen sanoa, että kyllä se IFK:sta toi Osteni on aika ärsyttävä. Se vaan osaa sen homman, että se osaa näpyttää koko ajan tonne pohkeille, osaa pikkusen tehdä semmoista, mikä niinku ei niin sanotusti kuuluisi peliin, mutta toisaalta se kuuluu niinku erittäin tärkeänä siihen peliin. Ja, et, oma iho alle se ei pääse, mutta niinku varmaan monien muiden. That Turvine does a really good job on his role, and he gets under people's skin all the time. So I love the way he plays. I like guys like that, but I would want him on my team kind of thing. So that would be a guy that would get under people's skins for sure. Turvaisen Antti. Että hän pelaa kovaa ja tavallaan koko ajan sellaista pientä sikaa ja saa olla koko ajan hereillä, kun hän on jäällä. Mutta sitten Kopissa tosi hyvä jätkä ja tota, liideri. Et, tota, ihan ehdottomasti sellainen jätkä, ketä on hienoa olla omassa joukkueessa. Hämmentäjät tuovat hymyn huulille ja korostettakoon, että mistään sikailijoista ja törkytaklaista ei ole puhe, kun puhutaan hämmentäjistä, jos kohta nämä roolit saattaa joskus vähän sekoittua. Mutta kun pelaajilta kysytään, hämmentäjälistalle nousee nämä tutut tietyt nimet esiin. Ari Wallin, mitä mieltä olet näistä hämmentäjän nimistä, mitä esiin nousi? Menikö kohilleen? Kyllä aika lailla meni kohilleen, että suurinta osaa noista vastaan on pelannut, jopa kaikkia. Ja kyllähän tota, samoja tuntemuksia, mitä tuossa jätkillä oli. Pääsivätkö sun ihon alle? Jokut pääsi ja jokut ei, mutta kyllä se on niin kuin se, milloin hämmentää on onnistunut se, kun tota, se, ketä se rupeaa hämmentämään, niin siinä menee muutama minuutti, se istuu aasihattu päässä jäähuaitossa, niin se on niin kuin se paras työ, mitä tota, hämmentäjä pystyy tekemään. Miten tämä on vuosien varrella edennyt, kun mehän tiedetään Suomellakin on omia legendaarisia hämmentäjiä, puhumattakaan maailmasta, varmaan kaikissa kiekkoliigoissa on, mutta onko se tänä päivänä se hämmentäminen samanlaista kuin takavuosina, kun peli on vähän muuttunut? No, ihan pelkällä hämmentämisellä ei enää nykyään pärjää, että sun täytyy kyllä osata jonkin verran myös pelata, että to, se on varmaan ehkä se suurin tota, muutos tässä vuosien varrella tapahtunut. En mä tiedä, onko muuten sitten niin kauheasti, tota, ehkä siellä samat paikat edelleen suojuksissa, mistä se löytyy ne naputtamisen paikat sieltä, mutta mä nostaisin vielä melkein noiden hämmentäjien vähintään yhtä tärkeäksi rooliksi on se omalle joukkueelle energiantuonti. Ihan myös niin kuin totta kai jäällä, mutta ne on monesti ne samat jätkät, on myös niitä semmosia, jolle sillain erittäin positiivisessa mielessä vähän naureskellaan siellä omassakin kopissa ja ne kerryttää vaan sitä koko joukkueen energiapankkia, että se on, ne on tosi arvokkaita jätkiä joukkueelle. Ja kuka on kaikkien hämmentäjän kuningas? No voidaan olla monta mieltä, kuka milloinkin ykköstilan ottaa, mutta yhtä jätkää ei tältä listalta voida missään tapauksessa ohittaa, eikä niin myös tehdä. Hän on Tommi Tikka, HPK. Mites toi kynähomma? Se aika huoleton veijari kyllä tuo kentän ulkopuolella. Ja, no ei se kyllä kentälläkään mitään stressaile, mutta tota, mä oon kuitenkin fyysinen järsittävä jätkä kaukalossa. Ja, tota, ei se siviilissä ole yhtään niin järsittävä. Tollainen kaveri, joka osaa ja pystyy pelaamaan ja pystyy ärsyttämään vastustajia ja pelaa fyysisesti ja riistää kiekkoja, niin on hyvä lisä joukkueeseen ja omaan kenttään kyllä. Että mä oon erittäin iloinen siitä, että se on meillä täällä pelaamassa. Petteri Niikkilä ja Turunen kova taklaus Tommi Tikalle. Laaksonen jäänyt Tommi Tikan viran alle. Kyllä mä oon aika niinku tunteella pelaa ja pelaan kovaa ja pyrin niinku kahteen suuntaan hyvin. Suorittaa, että puolustaa hyvin ja sitten niinku onnistuu hyökkäyspäässäkin myös. Aika semmoinen periksi antamaton. Sitten ehkä se, että jos on jotain hässäkkää niinku jossain ympäri kenttää, niin aika usein on siellä mukana, niin veikkaa, että sitä kautta ehkä sit, niinku, ei kaikki ehkä ihan miellyttää.
Vaikka Tommi Tikka on totuttu näkemään tilanteessa, jossa hiki virtaa ja syke nousee, on hänestä kehittynyt vuosien aikana paljon muutakin kuin neloskentän rouhia. Kova tahto tulla paremmaksi pelaajaksi on tehnyt hänestä taitavamman kiekon käsittelijän, vastuullisemman joukkuepelaajan ja luisteluvoimaisen sentterin, joka menee surutta tilanteisiin. Tämä kasvoi tosiaan vähän myöhemmin kuin muut ja tuntui, että se murrosikä tuli silleen pikkusen myöhässä ja pituuskasvu ja näin. Ja tuntui, että kaikki oli jo niin kuin kasvanut ja itse oli semmoinen aika snadi ja näin, niin silloin joutui kyllä niin kuin taistelemaan ja olla sitkeä, että pärjäs mukana siellä. Että varmaan sieltä niin kuin se luonne ja tämä on tullut. Kehitettävää riittää, mutta yksi asia on varma. Tommi Tikka ei ole vielä valmis. Hurmaantuneet hämeenlinnalaiset fanit voivat odottaa uudelta lempilapseltaan vielä lisää, kuten myös joukkuetoverit. Timppa tai Rönni tai Hippo, miksikö me sitä nyt kutsutaan, että sillä on monta lempinimeä kuitenkin. Sillä on sellainen oma tapa, että kun vedetään noita tikapuukoordinaatio juoksuja, niin sillä, se vetää sen keppihevosen kanssa aina. Että mä en oikein, että se on jotain hermotusta vissiin eri tavalla. Se tekee sen sillä keppihevosella ja sen takia se on siinä tikan paikallakin. Tarinan todenperäisyyttä ei ole tarkistettu, mutta selvästi Tikka ei ole jäänyt huomaamattomaksi kopissa. Ja hyvä niin. Nimittäin kun pudotuspelit alkavat, voi olla, että kärjen takaa parasvaloihin nousee nimenomaan tämä herra tässä. Joo, tällä kertaa ei saunaa päästy, mutta ei se ole niin vaarallista. Tommi Tikka, todellinen tappajahai, mutta tuo juttu sisälsi kyllä informaation siitä, mitä seuraavaksi tehdään. Nimittäin selvitetään, mikä oli tämä keppihevoshomma. Suvi Puukangas, Tommi Tikka, voitte tulla itse tänne studioon sen kertoa jatkojuttua pukkaa. Tommi Tikka, hänestä puhutaan seuraavaksi. Oot pelannut varmasti Tikkaa vastaankin, Pekka Sarvo, ilmeisen ärsyttävä kaveri. No joo, ja sitten niin kuin, nykyään mun mielestä pelaa todella hyvin sillä niin kuin just siinä rajamailla, ei mitään sikailuita missään vaiheessa, että kovaa ja niin kuin just oikein tuoden energiaa omalle joukkueelle ja vieden sitä vastustajalta ja kovilla taklauksilla ja kovilla väännöillä tietysti, mutta että kyllä siellä toi suukin sit aika hyvin käy koko aika tuo kentällä ja mä veikkaan, että sillä monesti pääsee jopa vielä syvemmälle noiden tiettyjen vastustajien. Iho, että ja ilmeisesti niillä puheilla ei mitään lastenelokuvaa sanotella siellä sitten. Että niin ja sitten just tossakin kun kävi ilmi, että ei välttämättä aina ymmärräkään mitä siellä tuo. Sekin niin kuin jo monesti ärsyttää, että jos tulee niin tavallaan älytöntä juttua, että siihen ei oikein pääse edes kiinni, mutta sitä tulee vaan vaihdosta toiseen ja toiseen ja toiseen ja koko illan ja seuraavaan peliin ja kaikkeen. Mutta erittäin tärkeä pelaaja kyllä HPK:lle, mitä pitemmälle tämä kausi tässä etenee. On mennyt eteenpäin. Hyvä hankinta tuolle jengille ehdottomasti, ei kahta sanaa. Mutta miten sitten listalta löytyy seuraavana tämmöinen kaveri kuin Jari Sailio, pidemmän linjan katupora-osastoa liigasta. Tunnet hyvin Ari Vallin ton Sailion. Miten hyvästä hämmentäjästä puhutaan, kun puhutaan Sailiosta? No puhutaan erittäin hyvästä. Mitä jollain näillä hämmentäjillä tässä on, kun puhutaan näissä nimissä, mitä heiteltiin, niin kyllähän heilläkin joskus se menee ylitte ja tulee niitä jäähyjä, mikä ei ole niin toivottava sillä hämmentäjällä. Sillä hämmentäjä onnistuu parhaiten just, kun se vastustaja istuu siellä jäähaitiossa, että on mennyt ihon alle, mutta kyllähän kaikilla näillä jätkillä on se, että ne pelaa aika lailla loppuun asti kaikki tilanteet. Et se on osa niiden sitä DNAta vaan, ettei se ole pelkkää ihan, että ne yrittää sekoittaa kaverin peliä, vaan se on oikeasti niiden siellä DNAssa, että ne pelaa tilanteet loppuun ja joskus jopa vähän niin kuin vihellyksen jälkeenkin siinä, että vaan se, niin kuin se moodi on päällä. Ja kyllä ainakin itse ärsyttää tosi paljon pakkina oli semmoinen, kun oma maalivahti sulkee kiekko ja sieltä se tulee vielä, se tökkää sen viimeisen kerran vielä sinne, että sä oot horjahtaa sun oman maalivahdin päällä tai joku vastaava. Nykyään sitten tulee jäähy, mutta ennessäkin sai tehdä, että tuli vaan sinne, kun maalle ajoi, niin sai ajaa. Mutta että kyllä Sailio on yksi parhaimmista tämmöisistä. Todellakin, ja osaa pelata. Niin kuin kaikki nämä listan henkilöt, Pekka sanoi sitä jo aikaisemminkin, että ei ole enää sellaiset, jotka vaan hämmentää. Kaikki osaa myös jääkiekkoilla varsin hyvin. Tulee mieleen Riskan veljekset, Filip Erik, siinä on vähän tämmöistä molempaa kyllä, mutta sehän on ennen kaikkea jääkiekkoilijoita. Joo, ja sitten kaikkia näitä yhdistää se, että kun pakkina mä ajattelen näitä asioita, niin kun kiekko menee kulmaan ja sieltä tulee se taklaus joka kerta loppuun asti, niin se rupeaa pitkässä juoksussa, niin se ensinnäkin se rupeaa sattuu, mutta sitten loppujen lopuksi se saattaa aiheuttaa siinä tiukassa paikassa sen, että kun sä tiedostat, että nyt taas se jätkä on kentällä, niin sit sä meet ja tökkäät sitä kiekkoa
vähän väistät liian aikaisin taklausta ja tökkäät kiekon johonkin, mihin et tiedäkään, että kuka sen sieltä loppujen lopuksi ottaa, ja sitten se tulee se riisto siitä ja kääntyy vastustajalle maalipaikka. Että ihan pelkästään sillä, että illasta toiseen ja ottelusta ja vaihdosta toiseen jaksat painaa ne taklaukset loppuun asti painavasti, koska nämä kaikki osaa taklata painavasti. Se ei ole vaan semmoinen pusu ja sen jälkeen jatketaan, vaan ne taklaa siitä pelaajasta tavallaan läpitte ja ylitte, että se oikein sitten se, myös se massa siirtyy sinne roppaan ja tulee mustelmia, niin se on iso arvo. Erikoismiehet tekee erikoisasioita kaukalossa, ärsyttää parhaansa mukaan, mutta sitten myös riippuu siitä, mikä paita sulla on päällä, että kuinka paljon sä faneja ja vastustajan faneja nimenomaan ärsytät sitten tullaan pelaajaan nimeltä Mikke Max Åsten Helsingin IFK. No totta kai, kun sulla on se punainen kilpilogo, sitten sä oot Åstenin kaltainen aika hyvä puheessaan, vähän sekavahko jätkä kaukalossa, taklaa hyvin, tekee töitä. Voin kuvitella, että on vastustajana sit niin raivostuttava. Mitä sanoo Ari Valli? Joo, on ja justiin. Ja ehkä Åstenin tekee vielä enemmän niitä pikkukoiruuksia, eli siellä löytyy joku tuommoinen pikkusen ehkä jäätuppi ja siinä hanskan päästä vahingossa ja pystyy löytämään tosiaan ne välikot tuolta niin kuin kyljestä, missä ei suojaa ottaa tuosta kyynärvarresta, niin löytää ne, mutta kyllähän just kun Peksi puhui niistä energiantuesta omalla joukkueelle, niin kyllähän Åstenin on just semmoinen kaveri, se tuo sen yleisön mukaan siihen, kun se lähtee taklaa ja taistelee ja kun nämä kumminkin on semmoisia, jotka hyppäisi myös kiekon eteen, että ottaa niinku iskuja itteensä niinku joukkueen puolesta. Nämä on myös semmoisia, että nämä ihan pelkkiä semmoisia hämmentäjiä, mutta siis mikä taas Åstenilla on se hyvä puoli, niin hän osaa myös kaatua oikealla lailla sitten, kun tarvittaessa vähän antaa takaisin. Niin... Toi muuten menee varmaan vastustajan ihon alle niin huolella, Pekka, vai haluatko Arska jatkaa? Joo, ei, se on just semmoinen homma, että kun se tekee sulle vaikka mitä koiruuksia, mikä tulee just sillä harmaalla alueella, mikä tuomarit just ehkä näkee, tai se osa se ei niistä näe, ja sitten sä itse vedät sen pikkusen jonkin takaisin, vaikka se yhtään kuumempi teko ole, minkä se on just sulle tehnyt, ja sitten se makailee siellä ja lähtee hanskat ja kypärät ja kaikki irti, ja sitten sä oot tuolla boksissa istumassa, mutta Åstenin hyvä siinä. Oliko Peksillä kikkapankissa mitään? Sä et ollut mikään hämmentäjän puolustajan rooli. Oliko sulla mitään jippoja pankissa? No kyllä mun jippo varmaan tässä oli se, että... Kyllä mä kokisin, että mun ihon alle oli tosi vaikea päästä, että mä pystyin sitten naureskelemaan, jos siellä jotain oikein yritettiin, niin mä pystyin sitten niinku mielestäni nousemaan välillä sen yläpuolelle ja naureskelemaan, että yrittäkää vaan, että tämä ei tule meneen läpi, mutta ei mulla kauheasti semmoisia, että mitä olisi tullut itse käytettyä sitten noissa hämmennyksissä. Sitten Otto Karvinen, tämmöinen pelaaja, joka tietysti ei nouse ensimmäisenä keskustelussa esiin, kun puhutaan säätäjistä ja hämmentäjistä, mutta hän ilmeisesti sitä Arska on. Tässä nyt tietysti nähdään muutama ihan hyvä temppu. Tässä on tämä kypärän poisto. Tulee, me nähdään tästä, antaa vähän takaraivoa ja sitten pelaaja ottaa itse ton pannunsa pois ja se päätyy vielä hoitaa. Noin, eikö vaan... Eli tässä haistettiin se, että kun on Karvinen kehissä, niin tämmöisen voi tehdä tämmöisen vastajerry. Mutta millainen pelaaja Karvinen on? Joo, no siis samantyyppinen kyllä kuin nämä muut. Ja just toi, mitä tekee. Tässä oli erittäin hyvä klippi itse asiassa toi, mitä niin kuin hämmentää tekee. Eli tuommoinen tilanteen jälkeen se tuota tuommoinen... Freeman näkyy tuossa selvästi, Freeman on niin kylmä kaveri, että sitä ei niin kuin... Hänen ihan ollenkaan varmaan tämmöisillä pääsee, että on niin fokuksessa koko ajan keskittyy sen pelaamiseen, mutta kyllä mua olisi, niin kuin, kyllä mä olisin tehnyt jonkun liikkeen, että mä olisin istunut niin kuin asiattu päässä tuon jälkeen. Menikö sun ihan alle helposti? Kyllä mun ihan alle pystyy pääsemään ja sen takia, jos otetaan vielä semmoinen, kuka lopetti just uransa ja IFK kunnioitti, niin Luttisen Arttu oli myös semmoinen, joka oli erittäin ärsyttävä maalidospelaaja, teki kaikkia kikkoja, vähän horjutti, tökkäsi sua takajalkaa, että sä vähän horjahtelit siellä ja sitten kun sä vedit takaisin, niin se kaatukin ja sitten se... Sitten oli niin kuin olit siellä jäähyllä, mutta että... Ei ole sattuma, että hän oli maali edes niin hyvä pelaaja. Kyllä, ei. Siis kaikki, mikä pystyy tollain tekemään, mikä Karvinenkin tekee erittäin maali edessä, tuli hänessä Luttinen mieleen, niin tekee tommosia, mikä niin kuin ottaa balanssin pois sitä itse peliltä, vastustajan itse peliltä, niin just semmosia hommia on Karvinen hyvä tekee. Tänään voi tehdä maaleekin. Joo, totta. Ja sitten nämä on, kaikki, ketä tässäkin on käyty läpi, niin todella hyvät lukeen sitä peliä. Taas kun puhutaan peliluvusta, niin he on hyviä lukeen siinä, että missä rajoissa voidaan mennä. Harvoin noista naamahieromisista niin he istuu kuitenkaan itse jäähyllä. Että ne tietää sen, että mikä tänään se linja on, ketä voi vähän enemmän ja ketä vähän vähemmän. Ja pystyy lukemaan hyvin. Ei tule turhia kakkosia. Niitä tulee välillä, mutta ei koko aika. Vielä yksi nimi, kun mennään eteenpäin. Antti Tyrväinen. Erinomainen hahmo tässä omassa työssään. Ja hän kuuluu siihen kategoriaan, että takavuosina sikailikin nyt on siistinyt pelinsä varsin salonkikelpoiseksi, jos puhutaan niin kuin rumista taklauksista.
Joo, on jäänyt kyllä, ei ollut rumataklaus missään nimessä. Lahdessa jäi hänen alleen kerran sillain, että kyllä pari viikkoa sai hengitellä vähän varvaisemmin. Että sieltäkin tulee niin kuin se taklaus, se tulee niin kovaa läpitte ja semmoisella voimalla, että joka kerta kun se tulee, niin sun on pakko olla valmis ja pystyä jännittämään lihakset sillain, ettei lähde ilma keuhkoista pihalle. Ja on okei, okay, ylilyöntejä on ollut ja ne ei ole koskaan hyviä, mutta peli paranee koko aika, pystyy hyvin pelaamaan peliä ja sitten siinä samassa fiksuuntuu myös taklaukset ja se, että ei hän voi jättää niitä kovia taklauksia missään nimessä pois. Se on hänen DNAssaan ja se on hänen peliä. Sitten siihen rinnalle totta kai sitä kiekollista juttua, mutta se, että taklaukset ihan ehdottomasti täytyy pitää mukana. Ja kevään pelaaja, kuten sanottu, pudotuspeleissä, kun marginaali kaapenee tähtipelaajan horjutukselle, tulee erityinen arvo. Jostain täytyy tai voi löytyä vielä semmoinenkin kaveri, joka puhuu niin hyvää tai omitusta Lontoota, että saa vaikka Justin Danfortin pois raiteeltaan. Kukaan ei ole meinaa sitä jätkää vielä horjuttanut kahden kauden aikana. Ei ole tiltanut kertaakaan. Tämä haaste kaikille hämmentäjille. Nyt vähän kaupallisia tiedotteita ja muuta höystettä sen jälkeen toista erää pukkaa.